Haloo! Haloo! Kyllä tää on Ranneli terveisiä. Ai sinäkö se olitkin? No miksi se sinäkin sitten saisi olla, mutta odotin, että hän tulee. Niin vain. Joo. Niitä saisi pystyä. Mitä? Laskeminen maksatavaksi mitään? Kuuluu niin huonosti, että oikein selvää. Mitä? Ai minulle konjakkia tulossa. No nyt alkaa kuulla vähän paremmin. Ulkolinjalla on jostain niin kuin neiti sanoo. Ei sen olisi nyt väliä, tässä on paljon tärkeämpiä asiaa. Että keskeyttää kuitenkin. Se on niitä veikkoja. Haloo? Haloo? Kantola Lahti? Kuuluu niin huonosti. Ole hyvä puhua vähän kovemmin. No, mitä neiti sanoo? Että siellä on nyt 3 päivän ilman lankkaa. Niin no ilman, kun se kuuluu niin huonosti. Haloo? Haloo? Siellä on kuulemma myös 3 päivän ilman lankaa. Joo. Terve. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, monta yllättää. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, puhuu, kuulee, mut ei näe. Yksi liikemies konttorissaan, hän puhuu vain asioistaan. Lyhyen ring, haloo, sä ostat sen siisin ja soo. Mut annas kun poistui hän, aamiaista syövä hän. Niin konttorin eisossa noi. Suunnitelmas noi. Konttorin eisossa jää. Tää. On selvi. Tavarukan kun soittaa. Etkö vielä janaa? Oliko sinä nyt teillä tarvetta? Joo, minä menin sekas, kun sinä olit silloin muistassa. Joo, eihän ole ollenkaan niin kypsy kuin tää on. Joo, kyllä aina olisi tullut, niin minä en laske. Mitä? Pyysinkö Tauno sinulta? Annatko sinä? Etkö oikein? Ai niin, että Tauno oli ulkopuolella lasioon ja sinä sisäpuolella. Ja sitten sitä lasia vastaanko? Oliko se just niin? Ei niin, ja nenäkin tulee niin rumasti päin sitä lasia vastaan. Mutta kun Tauno veti kerran minun kanssa, niin lasi meni rikki ja menikö nyt rikki? Kyllä, se on paha. Minä menen enää koskaan Taulun kanssa. Älä sinäkään etkö, jos vaan tulee illalla sotamaan minua kotiin, niin tulee sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, monta yllättää. Sellainen on puhelin ja sellainen on puhelin, puhuu kuulee, mut ei näe. Jos käymme levyä, Itsenäistymisen jälkeen jatkettiin uuden keskustelun Oh, siitä tulee hieno kamera. Kuorma, tarvitsi korvaa. Keskustelun